Moi, mä oon Elma. Nyt mä menen arvostelemaan tuon Niko ja Myrskypurojen arvotuksen. Niko? Niko ja Myrskypurojen arvoitus saapuu elokuvateattereihin perjantaina 11. lokakuuta. Kyseessä on jo kolmas animaatioelokuva, joka kertoo lentävästä Nikoporosta. 9-vuotias Elmo kävi katsomassa elokuvan ennen sen virallista ensi-iltaa median edustajien tilaisuudessa syyskuun alussa. Uudessa elokuvassa nuori Niko yrittää päästä mukaan joulupukin lentojoukkoihin. Vapautuneessa lentojoukkojen paikasta on kiinnostunut kuitenkin myös taitava porotyttö Stella. Juuri ennen joulua tapahtuu katastrofi. Sekä Stella että lahjoilla pakattu reki katoavat. Laitetaan homma! Kuka on? Mun nimi on Stella. Niko lähtee etsimään kadonneita yhdessä aiemmista Nikoleffoista tuttujen ystäviensä Liito-orava Juliuksen ja Lumikko Vilman kanssa. Mitä mieltä Elmo oli elokuvasta? Se oli kyllä ihan hyvä elokuva. No siinä oli paljon sellaisia vauhdikkaita kohtia, sitten kaikki jännitystä ja sitten jotain sellaisia niinku opetuksia, joita on suurimmassa osassa elokuvista. Ei kannata luottaa ihan tuntemattomiin ja sitten no joku yksi juttu ei kaada koko maailmaa. Huono puoli on se, että se on jouluelokuva. Tämä niin kuin jokaisessa tällaisessa lasten elokuvassa on aina hyvä voittaa pahan, joka on aika yleistä. No mites tässä kävi? No hyvä voitti pahan. No ja hyvä puoli siinä oli, ettei se ole musikaalileffa. Siinä ei laulettu kyllä yhtään. Nää vihaa musikaalileffoi. Ne on aika ärsyttäviä. Et suosittelen tätä tosi monille. Eli mun pikkusiskon kannattaa kyllä todellakin katsoa tää.